Senkö? Lähtisit mun pois. Miksi? Justhan sä kävit vessassa. Lopetetaan nyt tää pelleily. Pelleily? Mä en pelleile koskaan. Ja tää ei lopu ennen kuin mun suunnitelmani toteutuu. Mikä suunnitelma? Saat valkosipulin jälkeen. Chileläistä. Aivan, niin tietysti. Etä sä voi mitenkään tietää. Mitä dödöä sä, Sönkkö, käytät? Onks tää joku naisten merkki? Oikein. Hän on erittäin vaarallinen, karannut sairaalasta. Toivottavasti ne ei laita meille mitään polttariasuja. Ne on nykyään mun mielestä aivan out. Ai niinkö? Mä just näin yhden kaveri, joka oli puettu mieheksi. Kas kun ne harmaa karuksi. Kari ja Sepon tuntien mä oon ihan varma, että ne kuljettaa mua ympäri kaupunkia homopuvussa. Ai jossain kaupoiasussa. Ei, kun ihan tässä mun omassa nahassa. Siis alasti. No ei varmaan. No enää mä nyt sellaiseen suostu. Hän olisi kärsimystä kaikille osapuolille. Kotona saat olla niin nakuna kuin haluat, mutta julkisesti. Salla, rauhoitu. Laitela. Ismo Laitela. Etkä anna niiden muutenkaan nolata sua. Me ei halua taas hakea sua jostain putkasta. Mun nimi on Ismo Laitela. Paska. Eikä. Mä taas haluaisin jotain hemmottelua. Lapsia ja kaunistautumista, hyvää ruokaa. Ehkä jotain erikoista, vaikka Islannin ponilla ratsastusta. Mä taas haluan homoja. Mistä miesporukassa. Mä en kaipaa mitään velkoja. Mulla on oma bändikin. Hei, kädet puutuu. Voisi vähän huilata. Sanot vaan, niin mä nostan ne takas ylös. Onpa virkistävää, kun meillä on täällä tällaisia ryöväreitä. Olen. Mä ajattelin vähän herkkuja. Vittu. Nää sipsit ja suikerit on mun lemppareita. Mitäs popcornia? Ja siideriä pitää olla myös. Mites toi makea puoli? Mieluummin keksiä vai karkkia? Karkkia. Mä laitan teille mun lemppareita. Salainen homoja. Etkö sä kulta vieläkään tajua? Tää on polttarin pila koko juttu. Nyt vaan leikitään mukana ja otetaan ilo irti. Noniin, eiköhän olla riittää. Nyt vaan menoksi sanoo Ani Lennox. Mä haluan naimisiin. Idiootti. Tää on Resis Posse. Hei, anteeksi. Kaveri. Onneni sulosia. Oliko noi huppupaat täältä kaupalta? Joo, ne ryösti meidät. Häh? Että mitä seuraavaksi meidän polttariohjelmassa tapahtuu? Pidäs poika pääs kiinni ja kuuntele. Mitä? Hetkinen. Säkö et tehdä mukaan mitään näistä... Housut ja kengät pois. Helsingin ääniharava totuuspuolueen Seppo Talsmaa keräsi melkoisen äänisaaliin näin pienelle puolueelle. Hyvä Seppo. Kiitos kaikille äänestäjille. Tällä kertaa saalis ei kuitenkaan riittänyt, sillä niukkaan voittoon kiri KKI:n Kristo Päivinen. Päivinen ohitti Talsmaan vaaliliiton turvin. Pistä se puukko nyt pois. Idiootti. Kun Kristohan sai vähemmän... Kiiva. Melko kirja vittu. Sepolla seisoo. Mä voin korottaa. Niin. Ismo! Sä raiskasit mut. Sulla on vielä aikaa poistua täältä.